Keskitytään tässä jaksossa pelkästään tämän perän laittamiseen. Tämä on sen verran spesiaali juttu, että siihen kannattaa pyhittää nyt koko jakso. Mä en ole itse koskaan tehnyt tällaista ja kaikki mitä mä teen niin on opeteltu YouTubesta, joten sillä mennään tässäkin. Joku on onnistunut vaihtaa X5 N46 alkuperäiseen perän sisälle X5 sisuskalut, joten kokeillaan onnistuuko se tässä. Joudutaan ehkä hankkimaan jotain työkaluja, mutta tietyissä kohtaa varmaan mennään vähän hyvällä onnella. Esimerkiksi nuo laakerit ei ollut ihan hirveän helppo löytää ja ne on aika kalliita. Jopa kannattaa silloin miettiä, että hankkiiko kokonaan toisen tai uuden perään mieluummin kuin että alkaisi vaihtelemaan niitä laakereita. Kovin montaa 100 euroa sinne ei kannata sijoittaa kuitenkaan siihenkään. Koitetaan mittailla vähän jotain välyksiäkin siitä, että saataisiin se oikeasti toimivaksi myös. Kurkataan tässä, mitä se on pitänyt sisällä. Päästetään ensin öljyt ulos ja aletaan vähän katsoa, miltä se näyttää. Ensimmäiset havainnot ainakin, että samanlaista välystä noissa tapeissa ei ole niin kuin tuossa toisessa perässä. Ja sitten jos katsoo tätä pohjaa, niin jonkin verran näissä on aina tämmöistä mustaa liejua, mutta ei varsinaisesti mitään tunnu mitään metallinpaloja tai mitään sellaista. Ihan jotenkin terveen näköiset jopa öljytkin. Nyt ennen kuin puretaan sitä enempää, niin tässä vaiheessa voitaisiin jo mitata, että minkälaiset välykset tässä on ollut. Eli mikä tämä nyt sitten on, tämä backslash suomeksi, tuntuu jotenkin todella tiukalta. Jonkunlainen välys siinä pitäisi olla, muistaakseni olikohan 5-8 satkua. Eli 0,05-0,08. Nyt se on siinä tukevasti ruuvipenkissä. Heittokello pääsee tuossa vapaasti liikkumaan. Se on tukevasti siinä. Ja sitten katsotaan paljonko. Eli mä sanoisin, että se on semmoinen 0,06. Tää siis vaikuttaa siltä osin olevan ihan spekseissä. Näitä pinjonilaakereitahan mitataan tietysti siinä vaiheessa, kun kaikki on purettuna pois, eli tämä jonkun verran nyt jarruttaa sitä, kun tuolla on tuo koneisto vielä kiinni. Mutta mä haluaisin sen tässä vaiheessa jo mitata ennen kuin mä puraan, että mä tiedän minkälainen jännitys laakereilla oli tässä vaiheessa. Sellainen momentti vai millä pystyy mittaamaan niin pieniä kuin mitä se momentti oli. Eli joku 0,6-0,8 newtonmetriä. Semmoista momenttia vaan on vaikea löytää ja mitkään Biltemat ja Motonetit ei semmoista tarjoa halvalla, eli ne on kalliita laitteita. Sitten mä mietin, että tässä voisi laittaa jonkun varren tähän ja jotain punnuksia ja siitä tuli idea, että no, jos olisi vaan semmoinen vaaka, mikä mittaa newtonmetrejä tai newtoneita, niin no nyt keksin sitten vielä paremman ratkaisun. No, tässä tuli sellainen keksintö, että nyt kannattaa olla tarkkana. Voitte unohtaa kaiken, mitä olette elämässänne oppineet tähän mennessä. Eli Motonetista kalastusvaaka, 7,90 €, pannaan naru päähän ja kierretään se tohon ympärille. Ja sitten vedetään. Mä mittasin sitä jo ja se näyttää, tää on aika hyvin toistettavissa tää mittaus, eli se näyttää noin 700 grammaa, mitä se vaatii vastusta. Vetää tosta, niin se ei tarvitse laskutoimituksen sitten, että paljonko se on newtonmetreinä. Mä myös testailin tätä vaakaa, että mikä tämän tarkkuus sitten voisi olla. Se lupaa, että se on 10 gramman tarkkuudella pystyy mittaamaan. Mä kattelin keittiövaan kanssa ja kyllä se oli hyvin toistettavissa ja jopa ihan muutaman gramman päässä siitä keittiövaasta, että
että luulisin, että ihan riittävä. Ja myös vähän kun laskeskelin sitä, niin vaikka siinä olisi 100 grammankin heitto tässä mittaustuloksessa, niin se ei kovin paljon vaikuta siihen lopputulokseen, eikä myöskään se pieni mittavirhe, vaikka mä muutaman millin mittaisin väärin tämän säteen, mikä tässä, niin se ei ole kovin herkkä toi koko laskukaava edes sille. Tällä on nyt ainakin pakko pärjätä, ja mä sen mittasin jo kertaalleen tuossa ja laskin, että se olisi noin 0,35 Newtonmetriä, mikä on sinänsä aika looginen, että voisi ajatella, että laakerit on saattanut hieman kuluukin tuossa jossain vaiheessa ja ehkä se välys on vähän siinä kasvanut. Joo, eli tämä vaaka tulee tuonne lukonkuva, se lukitsee sen siinä vaiheessa, kun tulos ei enää paljon heittele siitä. Eli tällaisia lukemia sieltä tulee. Eli hyvin näyttää olevan toistettavissa tämä mittaustulos ja se on 0,65-0,7 kilogrammaa, mitä se vaatii tuosta vetoa ja se tulee jotakin 0,35 newtonmetriä viiva 0,40 newtonmetriä, joten mä luulen, että tämä on ihan tarpeeksi luotettava tuohon. Mä en oikeastaan usko, että se momenttiavaimellakaan pyörittäminen, sekin vaatii tarkkaa silmää ja sitä, että siitä tämän lepokitkan, mistä se lähtee liikkeelle, niin sen jättää huomiotta. Ja jotta siitäkään nyt saa ihan tarkkaa tulosta, niin sekin on vähän kyseenalaista. Olipas se nyt tiukassa. Joskus se vaatii vähän järeimmät työkalut vaatsaa pois. Tää ilmeisesti tää juttu, kun tätä hakkaa, niin se niin paljon joustaa, että sillä ei saa tuota voimaa tuohon lisättyä, mutta vähän järeimmillä jutuilla, niin siitähän se lähti. Toinen puoli sama juttu ja sitten päästään testaamaan, lähtisikö noi pidätinrenkaat tuolta. Arvelinkin, että nämä saattaa olla haasteellista saada pois, kun näähän on tällaisia, nämä pidätinrenkaat semmoisia tietyn paksuisia shimmirenkaita ja tällä tehdään näille laakereille, poskilaakereille se esijännitys. Okei, lähtihän se tuolta. Sitten viimein, nyt täytyykin tarkkana olla näiden kanssa, että tämä kätisyys pysyy oikeana. Mä en ole kyllä vielä päättänyt sitä, että kummalla, meneekö mä tämän perään alkuperäisellä näillä shimmeillä vai sitten sen toisen. Todennäköisesti jos se toinen on kunnossa, se alkuperäinen eli kutosen perä, niin mä käytän ne, koska näähän on kuitenkin liittyy aina kaikki tämän niin kuin perän toleransseihin ja mä luulen, että se on kiinni tästä tämän kuoren toleransseista enemmän kuin sitten, että olisiko laakerit toleranssissa. Mutta säästetään kuitenkin tämä kätisyys nyt vielä toistaiseksi, jos sitä tarvii.
No niin, olihan labyrintti tääkin. Tän kuuluu sitten koolin tulla tästä läpi aika helpolla, mutta tätä sovitetta ei ole hiottu yhtään isommaksi, eli se kun on päässyt tää reuna ruostumaan täältä kunnolla, niin sehän ei sieltä nousekaan pois, mutta sitten kun tässä tätä pyörittelin, niin huomasin, että sehän tulikin täältä alakautta sitten ulos. No pääasia, että se on nyt ulkona ja myös hyvä asia on se, että laakerin nämä pinnat ei näytä ollenkaan pahalta. Täällä voisi olla hyvinkin pahoja syöpymiä ja sellaisia, joka viittaisi siihen, että sitä ei voida käyttää kyllä enää FAG-laakerit. Eli eiköhän me näillä alkuperäisillä mennä, mitä tässä on. Nyt pitataan vielä tämä pinjonilaakerin esijännitys uudelleen, mutta tässä vaiheessa kun kuuntelee vähän ehkä huono merkki, että sieltä kuuluu ylipäänsä mitään ääntä, mutta se nähdään kun avataan se. Okei, se oli vähän alhaisemmat lukemat, eli niin kuin arvata saatto. Se voi olla, että se on hieman ikään kuin liian väliä, se saisi olla tiukempi. Seuraava juttu onkin sitten irrottaa tämä päämutteri tosta. Saa nähdä, saadaanko me se auki. Olen katsonut, että tuohon voi olla vaikea saada sopimaan tavallinen hylsy, eli me voi olla, että joudutaan jopa hylsyä vähän sen hiomaan, että se saadaan mahtuun tonne. Hyviä se näyttää sopivan, ei mitään ongelmaa. Sieltä tuli pinjoni ulos. Laitoin tuohon päähän, mistä sitä painetaan, niin tommonen yhden laakerin kuulan siihen. En tiedä, toi olisi voinut tietenkin olla jotenkin vaarallinenkin, että se olisi voinut tuosta paukahtaa ja ampua silmille. Mä laitoin siihen sen takia kuitenkin, koska mä oon ihan kokemuksesta tiedän, että nämä on ihan todella herkkiä menemään lyttyyn nämä kierteen päät ja ajattelin, että jos siihen tarvii voimaa laittaa paljon, että jos kierteet menee tuosta päästä vähänkään lyttyyn, niin sitten tulee kyllä paljon ongelmia sitten jälkikäteen. Tässä tosiaan, tämä on käsittääkseni tämän koko perän ihan se päälaakeri, joka ottaa eniten voimaa vastaan, eli kovissa kiihdytyksissä ilmeisesti tätä laakeria vasten tulee kovimmat voimat. Tätäkään ei ole ihan hirveän helppo tuosta irrottaa, eli tarvisi ehkä erikoistyökaluja ja sitten jopa vielä, että se pitäisi toi sisempi kooli halkaista, jotta saadaan se tuosta pois. Joten mä olen kyllä taipuvainen siihen, että me tässä projektissa mennään ihan näillä samoilla laakereilla, mitä täällä sitten olemaan. Ja tuossa välissä on se crush sleeve, jonka löytäminen ei ihan hirveän helppoa ollut, mutta esimerkiksi Meadman myy pelkästään näihin vanhempiin, eli Type 188 perään crush sleeveä, joka on 6 € kappale. Ne ei osannut sanoa, sopiiko tähän malliin sitten se. Katsotaan. Eli tässä on taas Meadmanilta tullut paketti. Näköjään siellä on tarrojakin mukana. Meadmanihan totta kai on mun sponsori tässä. Älä nyt vaan väitä, että sä oot antanut laittaa ilmaisiksi nämä tarrat tähän autoon. Kyllä mä niistä maksoin. Tää
tällaiset sieltä tuli. Miltäs ne näyttää? Halkaisija ainakin on täsmälleen oikea. Entäs sitten kun ne laittaa tuohon vierekkäin, niin kyllä. Mä luulen, että juuri oikeet ihan kyseessä. Eli nyt voidaan tässä todeta jo melkein, että Type 188K perään menee myös nämä Smithmanin myymät 6 euron Type 188 mallit. Eli ton verran se on tarkoitus tulla puristua ja ilmeisesti tarvii jopa aikamoisen voimankin. Eli meidän täytyy sitä mutteria pystyä pyörittämään lähelle ihan 300 newtonmetrin voimalla ja sitten mittailla aina siinä välissä sitä tavallaan sitä laakerin esikireyttä sillä meidän narusysteemillä. Joo. Tutkitaan tuota laakeria vähän tuosta vielä lähempää, että miltä se näyttää. Ja se ikävästi kyllä vähän tuntuu, että se piti jonkunlaista ääntä. Ja mulla oli kyllä ajatuksena, että toivon mukaan ei olisi pitänyt minkäänlaista ääntä. Katsotaan miltä toi toinen perä sitten näyttää. Kyllä siinä niin kuin pientä hioutumaa, semmoista näkyy. Mitään isompaa uraa, mitä silmällä erottaa, se ei ole, mutta myös tuommoinen niin kuin hioutunut pinta, kyllähän se tarkoittaa, että se on varmasti voimia ottanut vastaan. Mä luulen, että aika vaikea silmällä sanoa, onko sitä kunnossa. Okei, sieltä tulee sitten toinen laakeri, joka on aika lailla saman näköinen, ja tässä tuleekin nyt sitten pohdinnan paikka, että jos mä käytän nämä laakerit, vai käytänkö mä ton toisen auton, tämän ylemmän laakeri, koska muussa tapauksessa mun kannattaisi varmaan toi sisäkooli täältä vaihtaa ja siirtää sekin siihen toisiin kuoriin. Eli nämä kannattaisi varmasti pitää pareina edelleen, riippuen kumman mä käytän. Tässä on nyt tämä alkuperäinen perä ja sieltä tullut öljy olikin paljon enemmän tämmöistä niin kuin grafiittimaista. Tässä on selvästi todella paljon semmoista hioutunutta metallia seassa. Okei, tehdään samat temput tälle, puretaan se ja katsotaan miltä se näyttää. Tässä tää jotenkin on niin takerteleva tää koko juttu, että on vähän vaikea saada mitään mittaustulosta. Se pyörii tuossa 1,3-1,5 kiloa välillä ja onhan sillä melkoinen ääni. Joo, heti vaikuttaa kyllä, että on selkeästi huonompi kuntoisempi tää perä kuin se toinen. Paljon se pääklassi näyttää, eli 0,11. No nyt sieltä on koneisto purettu pois ja tätä on oikeastaan aika turha edes mittailla näitä esikiristyksiä, koska mutta kuuluu jotenkin ihan järkyttävä ääni. Katsotaan miltä se laakeri näyttää. Tuossa on nyt siis tästä vanhasta perästä tämän pinjonilaakerin tämä ulkokooli myös irrotettuna. En tiedä tarkentaisiko se tuohon, jos sitä katsoo lähempää. Eli kyllähän se näyttää tuo pinta tommoselta jännältä, että olisi niin saanut jotain osumaa tai syöpynyt. Se oli vähän mutkikas homma se laakeri, sen koolin irrottaminen tuolla prässillä. Toi lähtee tuonnimainen laakeri, eli se lähempänä kardaani oleva aika hyvin tästä saa näillä tämmöisillä vanhoilla laakerilla tai muilla jollakin sovitteilla sen painettu ulos. Mutta sitten taas tämän saaminen ei olekaan niin helppoa, kun tuolla oleva reikä on pienempi, eli sitten ei saa mitään putkea tai mitään kovin hyvin, millä sitä painaisi. Niin tässä on nämä Bemarin vanhat pyörän laakerit, ja tämä on just sen kokoinen, että tämä tällaisenaan ei mene niin kuin tästä läpi, mutta kun siitä hioo kulmiin tuommoiset viisteet, niin sittenpä sen saakin tonne alle tavallaan muljautettua, ja sitten kun kääntää tuon ympäri ja prässissä painaa, niin sieltähän se tulee ihan hienosti.
No niin, tässä on sitten sen toisen perän kooli. Onhan siinäkin jälkeä. No, ainakaan siitä ei lähtenyt mitään ääntä, joten parempi, että pitää nämä pareina ja käytetään nämä. Joo, täytyy puhistaa tää kunnolla ja ruveta laittamaan sitten noita kooloja sinne kiinni prässillä. Tässä selvästi täytyy puhistaa nämä kanavat hyvin, eli tuolta menee ylhäällä kanava ja täältä alhaalta se menee tuonne pinjoniin sille päälaakerille. Ja tässä on ihan selvästi sellainen ajatus designissa, että kun tässä se pääkoneisto tai se hammasratas, mikä se nyt on nimeltään, niin pyörii, niin se viskaa samalla öljyä tonne ylös ja sitä kautta voitelee sitä pinjonin päälaakeria. Ja se kanava tulee sitten tänne tuolta läpi sille laakerille. Osat olisi siinä nyt pestynä siististi. Ja näiden koolien paikalle laitto olisi seuraava. Mulla on tällainen joku Biltema Motonetti asennussarja olemassa, mutta näistäkin isoin on niinku aivan automattomasti liian pieni. Eli sen kuuluisi ottaa tuosta reunasta kiinni. Ei toi läpi tuosta mene, eli sillä sinänsä pystyisi painamaan, mutta riski on, että se tekee just tuohon laakeripintaan. Tekisi jälkeen, vaikka näytä alumiini onkin. Mutta eiköhän me käytetään tätä vanhaa toista perästä, sitä alkuperäistä koolia ja painetaan sillä. Ja myös siellä alla ollut rengasta voitaisiin käyttää fyllinä ja aloitetaan painamalla se tuohon paikalleen. Koolit on siellä ihan hyvin meni sinne ja seuraavaksi me varmaan laitetaan toi tiiviste tähän väliin. Joo, ei sitä sit myöhemminkään saa enää. Jes, tietysti. No niin, se tiivistehän on siinä ihan hienosti. Mä en tiedä miksei kukaan kommentoinut vaan, että sitä laakerin tänne enää saa. Oi helvetti. Tätä on ihan varmaan käytännössä mahdoton saada enää ehjänä tätä tiivistettä irti. Ei se paljon maksa, mutta jos Meatmani tuossa olisi varmaan puolen tunnin ajomatkan päässä. Kai se on haettava uusi tiiviste ja revittävä tää pois vaan. No joo, ihme ja kumma mä sain sen sieltä nyt kuitenkin naputtelemalla varovasti irti ja se näyttää edelleen aika suoralta. Varmaan moni ajattelee, että miksi et vaan hae sitä uutta tiivistettä. Tää ei tuskin 10 enempää maksaa. Mutta huomenna on sunnuntai ja Smithmanikaan ei ole auki eikä mikään muukaan paikka, mistä näitä saisi ja ei viittis odottaa ensi viikkoa asti. En tiedä. No sitten jos se vuotaa, niin sit voi tulla kommentoimaan, että olisit vaan hakenut uuden. Ehkä mä laitan tän, ettei sitä täältä ulkokehältä ala vuotaa, niin jos mä paan vähän alulle ja vedän tuohon ympäri jotakin mustaa silikoonia ja löin sen sitten takaisin. Se näyttää ihan suoralta ja ehjältä kyllä. Ehkä me otetaan riskiä, mennään tällä vaan. Eli oikea kokoamisjärjestys on tää, että tää laakeri heitetään tänne sisälle ja sitten perään toi tiiviste. Mutta öljytään ihan kevyesti tota laakeria, ettei se ihan tuossa kuivilteen pyöri. Mä oon kuullut sitä, että kun sitä säädetään sitä laakerin näitä paineita, niin sillä on merkittävä ero, että onko sitä öljytty vai ei, vai onko se kuivana. Tiedän, että joku säätää ihan kuivanakin näitä, mutta
Laitetaan ne ihan kevyesti. Nyt tuossa on vähän hankala paikka, kun se laakeri, tämän niminen laakeri ei lähde, eli siis tämä, se ei lähde nyt niin kuin tietenkään käsivoimin tosta oikein vielä menemään, koska tämä sisäkooli on krympillä ja sitten vielä tämä mutteri ei yllä, että sillä päästäisiin kiristää, niin me laitetaan varmasti vaan tää suoraan nyt tuohon prässin alle, kun se on näin. Ja sitten vähän matkaa painetaan sitä tästä menemään prässillä niin, että se menee ainakin lähelle tätä crush-ringiä, jotta me saadaan tuo mutteri tuohon kunnolla alulle. Vähän innostuin sitä tuossa prässissä puristaa ja siitä jo se ikään kuin napsahtelemalla menee kohdalle. Nyt se on ihan täysin jo välyyksetön. Vielä ei ole toi mutteri tuossa paikalla ollenkaan. Mutta onneksi mä luulen, että se ei vielä yli mennyt, koska se on todella liukkaasti nyt liikkuu sinne yhtään välystä. Nyt meidän pitäisi laskutoimitus tehdä, paljonko sillä kalavaalla pitää saada. Eli se, mitä me tavoitellaan, olisi 0,6-0,8 newtonmetriä. Eli jos me asetetaan siitä vaikka, että se on 0,7, sillä me saataisiin kaavaksi 0,7 newtonmetriä jaettuna. Ja toi säde oli tuossa sen 50 milliä, eli 0,05 metriä. Metrit supistuu pois, tulisi vastaukseksi, mitäs mä laskin jo, 1,43 kiloa. Mä myös laskin sen, että jos mä sitä sädettä en oikein saa mitattua, koska siinä on se naru ja kaikki, että jos se heittää vaikka 5 millillä, niin se ei niin paljon 1,29 kiloa olisi, jos tuossa olisi vaikka 5 milliä enemmän säteellä. Eli mä luulen, että tuolle alueelle, että se on jotain 1,2 vai 1,5, niin sitten oltaisiin niin kuin aivan hyvässä tilanteessa. No niin, tollaisia lukemia siitä tulee ja mä 3 mittausta tein ja aika hyvin se on toistettavissa, eli 0, 255, 0, 250, 0, 240. Eli luulen, että tämä tarkkuus riittää aivan vallan hyvin tähän, mitä me tehdään. Laitetaan siis tämä mutteri nyt ja aletaan sillä kiristämään tätä. Vähän haastavaa tämä kiristäminen, kun mun pitää välillä se laittaa aina tuohon poikittain ruuvipenkkiin. Ei ole mitään oikein tässä, millä pitäisi sitä vastaan kunnolla. Nyt se kiristi tuota mutteria ja se selvästi tuli vähän raskaammaksi pyörittää ja mä vähän jo säikähdin, että nytkö mentiin jo överiksi. Koska takaisinpäinhän tätä ei voi tulla, kun tässä on ideana, että se holkki, mikä me laitettiin sinne väliin, niin se puristuu kasaan ja takaisinpäin se ei sieltä tule. Mutta tossa oli ne ensimmäiset mittaustulokset. Nyt kun mä kiristin sitä, nyt mennään tässä 04700 425 0470. Eli tehdään aina 3 mittausta, niin saadaan siitä joku hyvä keskiarvo. Ja tossahan on ne, mitä me tavoitellaan, eli 1,4 kiloa tai 1,2, jotain sitten väliltä varmaan.
Okei, aika isona harppauksena se menee, eli pienellä kiristämisellä päästiin tästä. Nyt mä en oikein saa siitä ihan semmoista selkeää lukua, mutta 1.2, 1.14, 1.22, 1.23. Ja me tavoiteltiin 1.43-1.29. Nyt on vähän, että uskallaanko mä enää laittaa siihen yhtään. Se on siis nyt jo paljon enemmän kuin semmoinen perstuntumasäätö. Eli tää on niinku ikään kuin aika tiukka. Sen täytyykin tietenkin olla, koska tuossa on isot voimat. Mutta täytyy vähän harkita. Mä luulen, että mä nyt jätän sen tähän, että tää säätö saattaisi riittää. No joo, mä vähän uudelleen vielä laskin ja koitin ottaa tätä narua vähän huomioon myös tässä tämän säteen laskemisessa. Ja sitten jos käytetään 0.6 newtonmetriä arvona, niin me päästään, että se tavoite olisi jossakin 1.2, 1.21 semmoista luokkaa, joten kyllä se juuri tähän niin kuin minimiin menee. Voidaan tietenkin vilkaista, mikä se olisi ihan tuo maksimi, että tohittaisiko me vähän vielä kiristää sitä. Mutta toisaalta on vielä varalla tämä toinenkin cross sleeve. Eli jos me mentäisiin ihan, pilattaisiin tämä homma ja mentäisiin pahasti yli, voitaisiin vielä avata ja vaihtaa toi. No niin, mä laitoin jo tuon lukkosokan tonne jo paikalle ja täytyy lyödä noin kulmat vielä tosta sisään ja antaa sen olla. Ei lähdetä kiristelemään sitä nyt enempää. Ei tää ihan aukottomasti tietenkään toimi se mun kalavaaka juttu, että sitä jos vähän nopeampaa vetää, niin se vähän kasvaa aina ne lukemat siinä. Eli tällaisia oli, kun tasasta vauhtia veti ja vähän nopeampaa, niin siihen tuli heti 200 grammaa lisää sitä tavalla vastusta. Niin lähdetään nyt siitä, että se on nyt tällaisena ihan hyvä ja toivotaan parasta. Ja nyt ettei jää vaikutelma, että tämä mun patentti aivan täydellisesti toimii, niin se ei oikein toiminut. Eli ihan selvästikään mä en pysty tällä saamaan niin kuin absoluuttisen oikeaa tulosta tästä. Mä siis kerran kokosin tämän perän, laitoin sinne ne lukemat mitä tuossa äsken oli, eli kiristin sitä sen verran. Mulla jäi silti siitä epäilys, että se olisi mennyt vähän liian kuitenkin tiukkaan. Semmoinen perstuntuma sen sanoo, että tää tuntuu liian tiukalta tuollaiselle laakerille. Ja siksi mä teinkin niin, että mä laitoin sen autoon, öljyt sisälle. Auto oli tuossa pukeilla ja pyöritin sitä moottorilla noin 5 minuuttia, jonka jälkeen sammutin ja kävin kokeilemassa kädellä, että lämpeneekö tää laakeri. Ja sehän alkoi lämpenemään aika lailla tää laakerit pesä tässä. Ja mä tiedän, että tuommoisella niin kuin ilman kuormaa, noin lyhyellä pyörityksellä sen ei kuuluisi lähteä kyllä lämpenemään, joten siitä mä päättelin, että kyllä se liian tiukalle meni. Toivottavasti en ehtinyt sinne laakeriin tuhoamaan vielä, joten tässä kohtaa tää on jo toista kertaa nyt auki. Mulla onneksi oli yksi ylimääräinen semmonen crush sleeve, eli mä purin tän ja laitoin uudelleen sen jo kasaan. Mä silti uskon, että vaikka tää ei anna absoluuttisen oikea tulosta selvästikään, että mikä tää on tää momentti tässä, mutta tää on aika hyvin toistettava ja mä arvelin, että tällä pystyy ihan hyvin semmoista vertailuarvoa mittaamaan tosta, joten päädyin semmoiseen ratkaisuun, että kun mun oli tiedossa jo, että se X5 perä on toiminut hyvin, sillä sisuskalut näytti hyvältä, öljyt näytti hyvältä, niin, ja mä mittasin ennen purkamista, mikä siinä on se momentti, niin nyt mä säädin sen täsmälleen siihen takaisin, siihen samaan. Ja nyt se tuntuu niin kuin tässä aika hyvältä, se on välyksetön ja todella hyvin tossa liikkuu. Tosiaan ihan millään halvoilla momenttiavaimilla tätä ei edes pysty mittaamaan. Tää on niin pieni se momentti ja niin pieni se toleranssikin siinä, että itse asiassa mittailin, jos mä laittaisin tämmöisen muoviputken vaikka, tai nyt joku imurivarsi, laittaisin tuohon kiinni ja tuonne varteen päähän ajattelisin, että mä painoin jotain punnuksia ja rupean sitä momenttia mittaan, niin jo tämä muoviputki pelkästään painaa liikaa tähän mittaukseen. Eli kyse on todella pienistä jutuista. Ihan, että
metrin varren päähän täytyisi ripustaa ehkä 2-3 tuommoista M12 mutteria, niin silloin ollaan siinä niissä luvuissa, mitä tämän kuuluu olla. Eli ei aivan helppo juttu, ja niin kuin sanoin jo tuossa aiemmin, niin mä en usko, että ihan niillä momenttiavaimillakaan, mitä ehkä jossakin videolla näkyy, niin se tuskin aivan täysin aukottomasti sekään kyllä antaa aina oikeaa tulosta. Eli siinä täytyy olla kyllä hyvin mietittynä se, että se mittausepävarmuus ja kaikki saadaan suljettua pois. En ole ihan varma, mikä tässä tavallaan menee pieleen, mutta selvästi se niin kuin ei anna tää mun kalavaakaiva oikeeta absoluuttista arvoa kyllä tälle. Eli ennen kuin kukaan lähtee nyt omaa perää säätämään tällaisilla keinoilla, niin ehkä mä suosittelisin, että joku hankkii paremmat työkalut kuin mitä mulla tässä on. Ei tää anna ihan absoluuttisen oikeaa arvoa. Mä silti uskallan tässä ottaa riskiä ja uskon siihen, että se on tarpeeksi tarkka tähän vertailuun. Eli kun mulla oli tiedossa se X5 momentti ja nyt tämän, niin mä lähden tällä tätä kokeilemaan. Ja tähän videoon mä nyt en saa vielä ihan tarkkaa tietoa siitä, tuleeko se perä toimimaan, mutta se nähdään tuossa myöhemmin. Tässä tuleekin pohdinnan paikka, kun Bemarin perissä tämä hammaskosketus ja tämä poskilaakerien välyys säädetään näillä pidätinrenkailla. Näitä on eri paksuisia. Näkyykö tuossa? Näkyykö tuossa se leima? Tuossa, eli 3.80. 3.74, vähän huonosti tuossa videolla, sitä ei saa taltioitua kuitenkin. Niin on nyt aika hakuammunta ihan suoraan sanottuna, että laitanko mä nämä, mitkä oli siinä X5, vai sitten laitanko mä nämä, mitkä oli siinä alkuperäisessä. Täällä on tietyn paksuset shimmit, tuossa lukee 3.54 ja 3.90 oikealla. Nämä oli siis alkuperäisessä perässä. Eli tuohon mä vähän kirjoitin, että mitä sieltä löytyi näitä shimmejä ja sitten tuo välyyskään ei ole, niin kuin mä ensin ajattelin, että se voisi olla sama, että se on siinä tarkkaan koneistettu. Eli tästä täytyy lähteä, mulla on siis näitä vaihtoehtoja, on nämä, täytyy lähteä vaan kokeilemaan ja toivoa parasta, että ne osuu. Tai sitten sen jälkeen ruveta miettimään ja metsästämään, että löytyisikö näitä eri paksuisia sitten jostakin millä voisi säätää. Eli kummalla kokeillaan ensin. Tässä on se alkuperäiset kuoret. En tiedä. Ehkä mä menen näillä X5 simmeillä ja kokeilen, että jos kuitenkin se hammaskosketus on tässä se tärkeä. Toki on tärkeä myös saada nämä laakerivälyksetkin kuntoon.
sinne ne meni sokat varovasti naputtelemalla ja ainakin käsiin se tuntuu ihan välyksettömältä ja pyörii ilman mitään rahinoita. Mitäs nyt sitten tehtäisiin? Näyttää aika. Mä saan tähän kuin yhden satkun välyksen ja se on käsittääkseni liian vähän. Kokeile vielä pyöritellä tätä. No nyt kun sitä vähän pyöritteli, niin tää ihan vähän vaihtelee tää välys riippuen missä asennossa. Nyt se on ehkä 0,015 eli puolitoista satkua. Ei paljon enempää. Aiemminhan se oli yhden satkun mittavälinekin tosin on mitä on. Kokeillaan vielä pyöritellä sitä tässä. Joo, ei se oikein. Se vaikuttaa, että se ihan vähän vaihtelee toi välys tuossa todella vähän kyllä, mutta tietyssä kohtaa kierrosta se jopa ihan vähän niin kuin puree kiinni, eli selvästi meillä on liian tiukka tää välys tässä ja käsittääkseni meidän pitäisi silloin tätä kehää, mikä tää hammasratas nyt onkaan, niin saada siirrettyä tuonne suuntaan, eli poispäin tuosta pinjonista. Täytyy vähän tutkia taas ehkä kirjallisuutta, että miten tätä lähdetään säätää. Mullahan tosiaan on niin kuin 4 vaihtoehtoa näitä sokkia. Jos mä lähden niitä ihan miten tahansa sekoittelee, niin se toki vaikuttaa näihin laakerivälyksiin, mikä ei ole ollenkaan hyvä juttu sekään. Se vähän niin kuin pilaa kaikki säädöt, jos nämä vähänkään pääsee täällä sitten elämään. Nyt siellä on siis nämä 4.10 simmit ja vasemmalta pitäisi vähentää, niin ainoa keino on laittaa sinne toi, mikä on kyllä reippaasti, jos on sitten jo niin kuin 20 jo vähemmän, mikä on tosi paljon. Ja samaltiin tänne pitäisi laittaa lisää, me voidaan laittaa sinne toi. Eli nää siellä on nyt. Ja näillä me mentäis sitten. No nyt siellä on siis tähän kuoriin alun perin tästä tulleet shimmit. Eli sinänsä voisi olla hyvinkin loogista, että ne kuuluu tähän ja jotenkin niin kuin ne välykset on sen mukaan, mutta nyt tämä backslash on sitten se on noin 0,11. 0,11. Katsotaanpa onko se ihan ympäri asti samaa vai muuttuuko se tässä. No nyt tehtiin semmonen muutos, että mä laitoin sen 3.8 simmin tonne 3.9 sijaan, eli se sallii vähän tonne päin menemään tätä koneistoa. Tai mikä tää nyt on, joka tarkoittaa sitä, että tietenkin laakereiden välyys vähän kasvoi. Ei se siinä ainakaan heilu nyt käsin sitä tunne ja muutenkaan, mutta tällä sai täsmälleen tuohon 0,08 ton välyksen. En oikein tiedä, vähän kyseenalainen konsti ehkä. Mä luulen, että toi välys kyllä, laakerivälys olla kyllä ehkä vähän tiukempi. Tavallaan vähän liian helpolla, jopa meni ne sokat ehkä paikalleen. Täytyy miettiä vähän metsästellä, selvitellä, saisiko noita simmejä helposti nyt tilattua jostakin, niin niitä voisi jonkun sarjaan hankkia. No niitä simmejä ei nyt ainakaan tähän hätään sunnuntaina saa tietysti mistään, niin kokeillaan tästä tehdä kuitenkin tämmönen köyhän miehen hammaskosketuksen tarkastuskikka, eli tämmösiä öljypohjaisilla askartelumaaleilla ne näyttää näitä tekevää. Ei tietenkään hankita mitään ammattimaisia värejä tähän, vaan kokeillaan tällä. Hyvin näyttää tonne
levittyvän ja okei. Siellä on nyt maalit. Eli tuolla voidaan pitää vähän vastaan. Pyöritetään sitä niin, että se menee tonne pinjonille ja sitten mä pidän tosta vähän vastaan. Miltä se sitten näyttää? No nyt joku peräekspertti varmaan osaisi tosta sanoa, että onko hammaskosketus hyvä vai ei. En tiedä, täytyy vähän tutkia taas kirjallisuutta, että pystyykö tuosta sanomaan mitään. Toi vetopuoli, sitten vedetään toisinpäin ja katsotaan myös tuo pakkipuoli. Okei, ja pakkipuoli näyttäisi tolta. Joo, sitten ei kun vaan tutkimaan taas jotain netistä, että mitä sen pitäisi näyttää. Eikö tuossa tuo varsinainen kosketus on jollain tolla alueella? Tässä vielä kerran uudelleen maalattuna ja uudelleen vedettynä sama homma. No joo, internetistä kun katsoo noita taulukoita, millä noita tulkitaan, niin kyllä se vaikuttaisi, että se on ihan ok. Ja mä vielä vaihdoin sen paksumman simmin tähän toiselle puolelle, eli vaikka se aiheuttaa niin kuin vähän liian ison tämän backslashin, niin se on mun mielestä vähän väärä tapa. Ehkä nyt sitten kuitenkaan yrittää sitä korjata sillä, että väljennetään tätä laakrivälyksiä. Eli se paksumpikin meni tuohon vielä todella nätisti, jopa ehkä liiankin helposti, niin mennään sillä ja mä luulen, että se tulkinta tällä on nyt, että ei muuta kuin kovia vetoja vaan ja katsotaan kuin käy. Ei se ainakaan pahasti pielessä ole, eli jos ei sieltä mitään isoa meteliä tuu ja tänne ei tietenkään tarvitse kestääkään mitään 100 000 kilometriä, vaan enemmänkin lyhyitä vetoja vaan ja mennään tällä. Tässä tuli nämä alkuperäiset poskilaakerien tiivisteet. Siinä on nyt perävälitys valmiina koottuna, odottaa paikalleen laittoa. Johtopäätöksenä voi sanoa siis, että ilmeisesti kaikkien Type 188K perien sisuskalut sopii ristiin. Näitä kuoria on useita erilaisia, takakansi erilaisia, samatin kardaani ja vetoakselilaippoja. Eli jos ne onnistuu ja säilyttää ennallaan, niin pystyy vaihtamaan näitä välityksiä aika hyvin ristiin. Ehkä olisi kiva ollut, että olisi ollut useampia näitä pidätinrenkaita eri paksuisia, eli millä olisi voinut säätää sitten laakrivälyksiä ja hammaskosketuksia. Sitten semmoinen hyvä huomio, että se yleismallin 188, se puristuva holkki eli crush sleeve, se sopii myös tähän Type 188K-malliin. Smithmanista ei osannut kertoa, sopiiko se vai ei, ja useimmissa nettikaupoissakaan sitä ei mainita, että se tähän sopisi. Nyt se on testattu, että se sopii. Tässä vaiheessa vaikuttaa, että tämä onnistui
me ei päästä silti nyt kokeilemaan sitä, että miltä se tuntuu ihan ajossa. Täytyy muistaa lyödä öljyt sisään ennen kuin lähdetään vetämään sillä mihinkään. Ajatuksena mulla on, että mä ehkä pidän tämän toistaiseksi vielä avoimena. Ajan sillä sellaisena ja katson miltä se tuntuu. Sen jälkeen avaan sen vielä kerran ja hitsaan umpeen. Tai sitten mä teen toisen samanlaisen projektin ja pidän 2 eri vaihtoehtoa sitten, millä mä voin ajaa. Tästä tuli varmaan tarpeeksi materiaalia tähän videoon. Palataan jatkossa seuraaviin aiheisiin.